Moikka, mä oon Bebe ja tänään mä ajattelin, että mä puhuisin vähän mua itseäni pohdituttaneesta aiheesta, eli odotuksista. Ja mitä mä tarkoitan odotuksilla on kaikki semmoset asiat, mitä sä odotat, että sun elämässä tapahtuu. Sä oletat, että jokin asia menee jollain tavalla, sä asetat itsellesi tavoitteita tietyistä asioista, kaikki semmoset asiat, jotka sä odotat tapahtuvan jollain tietyllä tavalla, tai asiat, jotka sä odotat itsesi saavuttavan. Totta kai sitten vielä ihan eri kysymys, että jos nämä odotukset ovat sellaisia, joita sä et itse ole itsellesi asettanut, mutta puhutaan niistä joskus toista vähän enemmän. Eli odotuksista puhuttaessa usein huomaa, että ihmisillä on tosi eriäviä mielipiteitä niistä. Joskus ihmiset kokee, että odotukset saa aikaan ylimääräistä stressiä ja sellaista kauheata negatiivista fiilistä. Monet sanoo, että se, että he odottavat jotain itseltään, saa aikaan lamaantumista ja sellaista yltiömäistä Netflixin katsomista esimerkiksi. Mutta toisaalta odotukset myös ajaa meitä eteenpäin elämässä. Se, että me oletetaan, että meidän elämässä tapahtuu jotain, me toivotaan, me odotetaan, että meidän elämässä menee jonnekin tiettyyn suuntaan, niin yleensä sitten myös se ajaa meitä eteenpäin meidän elämässä ja auttaa meitä kehittymään ja kasvamaan. Ja auttaa meitä myös saavuttamaan paljon, tavoittelemaan paljon. Odotukset on tosi mielenkiintoisia sinänsä, koska kuten näistäkin muutamista kommenteista huomaa, niin ne on aika ristiriitaisia, ja usein odotuksista puhuttaessa puhutaankin odotusten paradoksista. Ja tällä tarkoitan siis näennäisesti loogisia tai epäloogisia väitteitä, on paradoksin määritelmä siis, jotka kuitenkin, nämä epäloogisetkin väitteet voi kuitenkin olla loogisesti ratkaistavissa. Ja minun mielestäni paradoksi on yksi, tämä odotusten paradoksi on yksi niistä, joka voi olla hyvinkin loogisesti vastattavissa. Meillä on hyviä ja huonoja odotuksia. Niitä ei voi ihan tarkkaan jakaa kahteen eri ryhmään, mutta mun mielestäni näillä molemmilla on tietynlaiset peruspääpiirteet, joiden avulla me pystytään ne tunnistamaan. Hyvät odotukset saa ajaa meitä eteenpäin elämässä, auttaa meitä kasvamaan, kehittymään, auttaa meitä myös pärjäämään elämässä ja saavuttamaan asioita elämässä ja odottamaan itseltämme sitä, mitä me ehkä ansaittaisiin elämässä. Huonot odotukset lamauttaa meidät, saa meidät kieltämään jonkun asian arvon. Me pyritään ehkä sitten unohtamaan koko asia, jos se tuntuu liian niin kuin ylitse pääsemättömän suurelta ja saavuttamattomalta se odotus. Ja usein sitten me saatetaan vain jättää se, koska me ei haluta, että me epäonnistutaan tai me ei haluta, että me suoriudutaan liian huonosti. Eli ehkä sitten nyt herää kysymys, että mistä me tunnistamme sen, että meidän odotukset on hyviä. Ja mun mielestä ehdottomasti iso avainsana tässä on teot. Se, miten ne sun itsellesi asettamat odotukset saa, ne vaikuttaa sun tekoihin. Miten ne saa sut tekemään tai olemaan tekemättä. Eli aina hyvät odotukset tunnistaa siitä, että ne saa sut motivoitumaan. Ne saa sut ottamaan askelia eteenpäin. Ne saa aikaan tekoja, jotka vie sua lähemmäs sitä, mitä ikinä sä sitten odotatkaan tai toivot tapahtuvan tai tavoittelet. Sä tunnet, että se ajatus siitä, että sä saavutat sen, saa sut energisoitumaan ja saa sut toimimaan. Jos sulla on se mahdollisuus, jos sulla on se etuoikeus siihen, että ihan mitä ikinä sä haluat,
niin sä pystyt sen saavuttamaan, niin silloin paras asia, mitä sä pystyt itsellesi tekemään, on ottamaan askeleen eteenpäin. Jos sulla on jotain tosi tosi isoja odotuksia sun elämältä, ihan super isoja tavoitteita, niin usein ne saattaa tuntua huonoilta odotuksilta, ne saattaa tuntua ylitsepääsemättömiltä ja saattaa tuntua haastavilta. Ne saattaa tuntua siltä, että sä et halua edes välttämättä yrittää, koska sä et ihan usko niin kun oikeasti sisällä, että sä pystyt saavuttamaan sen. Mutta aina ne ei oikeasti ole huonoja odotuksia. Ne ei aina ole sellaisia, mikä sun pitäisi vain unohtaa ja jättää pois kokonaan. Vaan ehkä silloin sun kannattaa pohtia sitä, että olisiko yksi ratkaisu siihen niiden pilkkominen osiin. Eli suuret tavoitteet on kaikki hyvinkin saavutettavissa, jos niistä tekee pienempiä tavoitteita. Ja kun sä saavutat yhden pienen asian, niin sä saat siitä vielä enemmän energiaa ja sä huomaat, että hei, että mä pystyin tähän. Että miksi mä en pystyisi vielä yhteen seuraavaan asiaan ja seuraavaan ja seuraavaan. Ja sitten siitä tulee vaan tämmönen kehä, joka vähän niin kuin ruokkii itseään ja ennen kuin sä huomaatkaan, niin sä oot saavuttanut jo paljon enemmän kuin sä ehkä ikinä ennen ajattelit, että sä pystyisit saavuttamaan. Se, että sä teet jotain, on paljon paljon tärkeämpää kuin se, että mitä tarkalleen sä teet. Totta kai tietyissä rajoissa, mutta te varmasti ymmärrätte, mistä mä puhun. Se, että teetkö sä jonkun askeleen eteenpäin täydellisesti. Teetkö sä välttämättä sen askeleen edes eteenpäin? Vai sivulle, vai toiselle sivulle, niin sillä ei ehkä ole niin paljon väliä kuin sillä, että sä oikeesti otat askeleen eteenpäin. Sä teet jotain sen eteen, millä on sulle merkitystä ja mikä tuntuu sulle tärkeältä. Me kaikki tehdään virheitä ja me kaikki otetaan vika-askeleita ja me voidaan aina oppia niistä ja toivottavasti me kaikki opitaan niistä. Koska jos meillä on vaan se halu ja se motivaatio mennä eteenpäin, ja se sisäinen voima myös rakentaa hyviä odotuksia itsellemme ja muille, niin se on paras asia, mitä me ikinä voidaan tehdä itsellemme ja muille. Koska se, että sä itse koet olosi hyväksi, täydeksi, kykeneväksi, niin sä pystyt antamaan myös muille sun ympärillä paljon paljon enemmän kuin millään muulla keinolla. Joten ehkä mä vielä haluaisin tähän loppuun sanoa, että screw the grueling expectations. Let's just live our life to the fullest. Eletään meille merkityksellistä elämää. Ja tämä video todennäköisesti ei ole täydellinen. Ja ehkä tämä pointtikaan ei ole niin olennainen. Mutta mä uskon, että tästä on jotain hyötyä monille teistä. Ja mä uskon, että mulla on paljon annettavaa. Mä en tiedä todellakaan, mitä mä oikeasti teen. Mä en välttämättä osaa todellakaan neuvoa kaikkea. Mutta mä tiedän, että mä olen ymmärtänyt joitain asioita. Ja mä uskon, että joku tuolla ulkona on sellainen, joka tarvitsee kuulla tämä asia just nyt. Ja mä otin askeleen eteenpäin. Vaikka se ei olisikaan täydellinen. Mä toivon, että teille kaikilla menee hyvin. Ja mä toivon, että kaikki teidän läheiset pysyy terveenä. Ja mä toivon teille kaikkea parasta teidän omalla matkalla. Tää kevät on ollut mielenkiintoinen, mutta mä uskon, että tästä päästään vaan ylöspäin. Saa nähdä, mitä syksy tuo tullessaan. Paljon tsemppiä teille kaikille ja onnea matkaan. Mennään ensi kerralla. Moikka!